Tervetuloa Varallisuussuunnittelu viisauden podcastiin. Tänään meillä on aiheena selventää varainhoidon bisnesalueen erilaisia rooleja, mitä kätkeytyy näiden hienolta kuulostavien nimikkeiden taakse. Ja käydään niitä läpi peilaten sitten omiin kokemuksiin ja tässä tapauksessa Villen kokemuksiin salkuhoidon puolelta, että millä tavalla nämä roolit toisistaan, koska monelle katsojalle ne kuvittelee, että jos käyntikortissa lukee private banker tai varainhoitaja tai sijoitusjohtaja, että se niin kuin hoitaa hänen varojansa jollakinlaisella mandaatilla. Ja sitten taas toisaalta, kun ollaan siellä salkuhoidon puolessa oikeasti, missä Ville on ollut töissä, hoidetaan rahastoja, hoidetaan täyden valtakirjan salkkuja. Siellä saattaa olla osittain samoja termejä käyntikortissa, mutta tehtävät on ihan eri ja tavoitteet eri. Eli tänään käydään näitä läpi. Aloitetaan ihan perusjutuista, eli aloitetaan nyt vaikka siitä, että on erilaisia tasoja. Pankissa puhutaan premium-asiakkaista, puhutaan private banking-asiakkaista ja näin, niin aloitetaan sitä premiumista. Joo. Eli jos on tällainen niin kuin premium-varainhoitaja, että mikä hänen työnsä oikeastaan siellä pankissa on? Miten Ville luonnehtisit tällaista tehtäväaluetta? Joo, premium-sanahan mielletään niin kuin sille helposti, että se on niin kuin eksklusiivisen hieno sana sille, että monet ei ehkä ymmärrä sitä, että se on näistä NS-luokista niin kuin se kaikkein matalin sitten, että privatein alapuolella sitten, kun jotkut ajattelisivat, että se on toisinpäin. Että, Kyllä. Että tämmöisellä premium-varain pankkirilla niin saattaa olla 1000, 2000. Jopa yli 3000. Niin. Että se ei ole niin hirveän yksilöllistä, että jos yhdellä varainhoitajalla on esimerkiksi 3000 ja sitten lasketaan montako päivää vuodessa on ja pitäisi jokaiselle soitella, niin hirveän tiheästi ei pidetä yhteyttä ja voidaan muistaa kaikkia naamoja ja nimiä ja niin, että se yksilöllisyys menee ehkä siinä ja menee. Joo, ja kulut on, ei ole sanotaan, että mitä enemmän on varoja niin kuin hoidettavana, niin sen alhaisemmat kulut on, että näillä premium-asiakkailla niin ne on selkeästi korkeammat kuin esimerkiksi niin prosenteissa. Niin, kyllä. Joo, ei euromäärissä, vaan prosenteissa. Mutta sitten jos ajatellaan sitä työtehtävää, niin mulla on sellainen käsitys omiin kokemuksiin pohjautuen, että niillä on niinku tämmöiset myynnilliset tavoitteet siinä työssä. Joo. Paljonko ne saa uusia asiakkaita hankittua, paljonko hän saa myytyä jotain tuotteita, paljonko se asiakkuus tuottaa pankille tai sille kyseiselle instanssille. Että ne ei ole semmoisia tavoitteita, mitä ehkä sijoittaja itselleen asettaa. Ei. Että kyllä ne on nimenomaan, siinä mennään vahvasti se työnantajan etu edellä silleen, että mahdollisimman paljon niitä tuotteita vaan myydään, eikä olla niin kartalla sitten, että mitä asiakasloppupeleissä niin kuin itse tarvitsee sille. Joo, eli tämmöinen perusintressiristiriita. Eli joo, se ehkä korostuu vielä tuolla noissa omasta mielestä ainakin noissa alemmissa tasoissa sitten. Joo, ja yleensä niin kuin premium-asiakkaat on sanotaan jossain 100 000 ja 500 000 välillä. Joillakin pankeilla saattaa olla alempi raja kuin 500 000 private-asiakkuuteen, private banking-asiakkuuteen, mutta jossakin siellä haminoissa. Joo. Että jotain sellaista sieltä voi saada, että soitto kerran 3 vuodessa ja tarjotaan omia, konsernin omia ratkaisuja ja näin poispäin. Sitten seuraava taso on puolesta millistä tai jostain millistä ylöspäin, niin ollaan private banking maailmassa ja siellä esiintyy erilaisia termejä. Sä voit olla sijoituspäällikkö, sä voit olla sijoitusjohtaja, sulla voi lukea jopa varainhoitaja tai sitten sulla lukee private banker käyntikortissa. Mä oon itse toiminut kaikissa näissä rooleissa, kaikilla näillä nimikkeillä ja voin sanoa, että ei lukenut sama kaikkia siinä yhdessä kortissa kuitenkaan. Ei, mutta monessa talossa kun on ollut, niin joo, kyllä se näin on, että ne tavoitteet on myyntimiehen tavoitteita, myynnillisiä tavoitteita. Eli totta kai niiden tarkoituksena on tarjota niitä oman konsernin tuotteita potentiaalisille uusille asiakkaille ja olemassa oleville. Siitä niille maksetaan. Että se niin kuin, tavallaan se kuvitelma, että nämä oikeasti hoitaisivat sun salkkua jollain lailla muuten kuin ehkä tekemällä konsultatiivisesti jotain ehdotukset, sijoitapa tähän rahastoon 50 tonnia tyyppisesti, niin
Sellaista sieltä kyllä saa, mutta semmoista kokonaisvaltaista vastuuta koko sun salkusta pyörittää täydellä valtakirjalla niin, että se salkuhoitaja ikään kuin tekee päätökset. Sellaista niille ei ole. Niin. Sä et silloin täyden valtakirjan private bankerina tehnyt kuitenkaan loppupeleissä niin Ei. sijoituspäätöksiä sen asiakkaan puolesta. Ei, me myytiin kyllä valtakirjasalkkuja asiakkaalle, se on vielä perustuote, mutta sitten siellä on erikseen se salkuhoidon puoli, jossa sitten Ville ja kumppanit on töissä. Mutta koet sä, että asiakkaalle ehkä jäi semmoinen kuva, että sä olit se, joka teki ne? Vai tiesikö hän, että sä olet enemmän hänen niin kuin yksi yhteyshenkilö, joka on hänen yhteyksissään niin kuin myymässä sitä? No mun asiakkaat tiesi sen kyllä. No se on meillä tärkeää. Joo, että mä olin niin kuin se seurusteluupseeri ja portinvartijat, mitä tuotteita hänelle tarjottiin ja koitin hakea hänelle hyviä juttuja siihen hänen maailmaansa, mutta siitä valikoimasta, mikä kullunkin oli tarjolla. Joo. Mutta en koskaan väittänyt, että minä hoidan henkilökohtaisesti sun varoja tai luvannut jotain tuottoja tai muita. Että kyllä ne tavoitteet oli justiin näitä, että paljonko saat uusia asiakkaita, paljonko saat lisää rahaa taloon, paljonko ne hoidossa olevat asiakkuudet tuottaa ja niin päin pois. Joo. Koskaan ikinä mulla ei ollut sellaista tavoitetta, mitä asiakkaan salkku tuottaa, paljonko se tulee kassavirtaa, minkälainen likviditeetti siinä on, minkälainen se riskitaso on noin ylipäätään ja vaikka joku riskikorjattu tuotto ja tällaisia, niin niitä ei ollut koskaan. Ne oli aina myynnillisiä tavoitteita. No. Eli no montako sulla näitä oli? Jos äsken puhuttiin, että tämmöisellä private bankerilla saattaa olla niin kuin tuhansiakin asiakkuuksia yhdellä bankerilla, että tämmöisellä private bankerilla? No se alkaa muuttua hikiseksi jossain yli, sanotaan nyt kun se lähestyy 200 asiakasta, se klusterien määrä. Eli klusterissa oli sitten se pääsopimusasiakas, kellä oli ne rahat ja ehkä hänen perheenjäseniä. Siihen saattoi kuulua firman jonkinlainen liiketoimintayhtiö tai sijoitusyhtiö, mitä kaikkea, mutta puhuttiin klustereista, niin semmoinen 150 pyörii vielä nykyaikaisella työkalulla ihan kivasti, mutta sitten kun ne rupeaa olemaan 250-300 ne salkut, niin sä oot burnoutissa se homman kanssa. Koska täytyy muistaa, että niin kuin compliance-toimintohan on vienyt leijonan osan ajasta tuolla niin kuin pöydällä. Sä joudut sun asiakkaissa tekemään säännöllisin väliajoin hyvin tarkat selvitykset ja säännöt muuttuu koko ajan, ne tiukkenee, mitä kaikkea pitää selvittää asiakkaiden varojen alkuperästä ja kaikesta muusta, niin siinä on ihan jo riittävästi puuhaa pelkästään siinäkin. Kyllä. Plus sitten se varsinainen työ, mitä asiakkaat sulta odottaa, että käytät nyt näitä mun sijoitusasioitakin läpi, eikä vaan näitä teidän riskikartoituksia sisäiseen käyttöön. Tämä on ehkä se maailma, missä ollaan, mutta sitten kun mennään oikeasti salkuhoidon puolelle, eli hoidetaan sijoitusrahastoja tai täyden valtakirjan salkkuja näin, niin kerropa vähän siitä puolesta, minkälaisia tavoitteita sulla siellä on ollut? No kyllä mulla oli niinku päätavoite, lähtökohtaus oli se, että niinku asiakkaalle saadaan sitä tuottoa. Et mulla oli semmoisia räätälöityjä salkkuja ja mulla oli niitä 20 oli se maksimimäärä, mitä pystyi hoitamaan, että mennään selkeästi alaspäin jo. Ja nämä oli toteutettu niinku ainoastaan suorilla osakesijoituksilla sitten. Ja oli määritelty sitten erikseen, jokaisen asiakkaan kanssa erikseen, että missä menee rajat, että paljonko voi olla niinku koroissa ja paljonko voi olla niinku osakkeissa kiinni. Ja siinä oli vielä niin hassu juttu, että tuli tämmöinen eturistiriita sitten, kun mun työnantaja, niin nämä palkkiomalli oli sillä, että he maksoivat tätä hallinnointipalkkioa ainoastaan siitä sijoitetusta omaisuudesta. Ja jos mä olin sitä mieltä, että nyt on vähän heikompi hetki markkinoille ja vedetään osakeriskiä alas vaikka 50, niin silloin asiakas myös maksoi periaatteessa pankille sitten palkkioita siitä 50%. Mä ajattelin asiakkaan etuja ja sitten tietenkin oma esimies oli sitä mieltä, että mitä enemmän korkeampi se sijoitusaste on, niin sen enemmän pankki siinä tienaa sille. Joo. Oliko sulla myöskin tämmöisiä niin kuin malliltaan tuottosidonnaisia palkkiorakenteita? Joo, kyllä. Näissä oli, jos mä muistan, nyt puhutaan vuosista 2004 ja 2008, niin meillä taisi olla 4,5% plus 12 kuukauden euriboria siitä ylittävästä osasta sitten niin saatiin. Niin ylittävästä tuotosta niin pieni osa. Joo. Koiko sä, että tämmöinen niin kuin tuottosidonnainen palkkiomalli, että se ahneuden maksimoinnissa, niin se kannustaa ottaa enemmän riskiä asiakkaan rahoille, että saadaan maksimituotto
tavoite, että sitten saadaan isompi palkkio. Ei missään nimessä. Päinvastoin sillä yritettiin sitten pitää sitä hallintopalkkiota selkeästi matalammalla kuin mitä kilpailijalle. Et silloin asiakas maksaa ainoastaan siitä, kun se salkku jotain tuottaa. Et jos tullaan pörssi menee alas, niin asiakas maksaa sitä korkeampaa hallinnointipalkkioa koko ajan joka tapauksessa. Että tässä meidän tapauksessa, niin jos jostain syystä oli niin kuin heikompi vuosi eikä päästy niin tavoitteeseen, niin silloin asiakas ei myöskään maksanut niistä juuri mitään. Oliko siinä tämmöisiä jotain high watermark-systeemejä? Meillä oli high watermark, mutta se oli se ikuinen, että sitten se... Piti edellinen huippu yli. Kyllä, juuri näin, joo. Se on mun mielestä niin kuin ainoa oikea tapa näissä. No miten sua mitattiin sitten niin kuin talon puolesta sun työssä onnistumisessa? Minkälaisia mittareita sulla oli? Mulla ei ollut sellaista reaaliaikaista niin kuin sen kummempaa seurantaa. Ne oli varmaan sen, kyllä ties paljon mulla on niin kuin asiakasvaroja niin kuin hoidettavana ja paljon ne suunnilleen tuottavat. Sittenhän se näki sitten niin kuin vuoden jälkeen aina, kun nämä mahdolliset tuottosidonnaiset palkkiot sitten lisättiin siihen, että paljon mä olin, niin kuin, miten tuottoisa talolle oli sitten. Että. Niin, eli se salkun tuotto oli se, mihin... Joo, kyllä se oli ihan selkeästi se, että miten paljon mä olin tuonut rahaa. No mitattiinko siellä jotain riskikorjattua tuottoa ja muuta sellaista? Ne oli sitten mun ja asiakkaiden välisiä sitten kaikki nämä omat mittarit. No entä sitten, kun sä olit siellä hoitamassa niin kuin ihan sijoitusrahastojakin? Joo, no niissä oli sitten sikäli niin kuin helpompaa se rooli, koska niissä ne oli niin kuin, ei ollut tarvinnut tehdä enää sitä allokaatiopäätöstä, että paljonko laitetaan niin kuin rahoja niin kuin sitä osakeriskiä säätää, vaan silloin se oli täyteen sijoitettu ja silloinhan se oli niin kuin, toimi niin kuin työnantajan suuntaan niin kuin he halusivat silleen. Niin, eli se oli tavallaan rahaston säännöissä oli määritelty, että tämä nyt on osakerahasto, jos sijoitat osakkeisiin. Ja... Tosin toinen niistä rahastoista oli itse asiassa erikoissijoitusrahasto, että siinä oli mahdollisuus sitten pitää vähän alhaisempaa osakeriskiä, mutta siinäkin taisi olla 80% niin kuin se minimi, mitä pitää olla osakkeessakin. No miten benchmarkattiinko sun vetämiä rahastoja sitten muihin vastaaviin rahastoihin markkinoilla ja katsottiin, miten sä selviydyt sun työssä kilpailuiden vasten? Mä itse tein sitä mutta ei mun esimiehet tai työnantaja sille, että kyllä se tuli sieltäkin, että paljonko siellä on, niin kuin, miten paljon se tuottaa niin kuin talolle se rahastoita. Se oli niin kuin tärkeämpi luku kuin se, mitä se tuotti asiakkaalle, niin se, mitä se tuottaa talolle. Ei, kyllä ne kävelee käsi kädessä aika usein. Että sitten jos on huono rahasto, niin äkkiä ne lähtee ne rahat sieltä pois. No näitä juuri. Joo, ja sitten jos näin käy, niin sittenhän niitä niinku rahastoja sitten yhdistellään johonkin toiseen rahastoon, että saadaan pidettyä ne vähätkin varat sitten siellä. Niin, ja saadaan uusi lähteä liikkeelle. Joo, kyllä. Eikö Morningstar, kun luokittelee rahastoiksi, niin että pitää olla 3 vuoden träkki, että saa rupeaa tähtiä heruun ja sitten jos on huono rahasto, niin muutetaan sääntöjä tai yhdistetään toisen, että saadaan se träkki lähteen alusta ja se huono 1 tai 2 tähteä saadaan pois sieltä. Joo, ei se ole. Mä en oikein haluaisi tuohon lähteä koskaan sille, että mä vähän, kyllä ne pitää olla niinku rehellisiä tuottajia eikä millään filunkipelillä hankittua sitten. Niin, no joo. Mutta sitten niin kuin kulupuolesta, jos mietitään, että sulla on niin valtakirjasalkkuja, mitä sä oot hoitanut, ja sitten sä oot hoitanut rahastoja, joita taas käytetään valtakirjasalkun sisällä, niin siinähän on kerrosvuoleimässä 2 kerrosta siinä kohtaa. No niin, joo, varmaan yleensä onkin. Mulla ei ollut sitä, koska ne kaikki valtakirjasalkut oli ainoastaan suoria osakkeita. Niin, no joo. Että mulla ei ollut niinku yhtään rahastoa siellä, mutta ja aika usein niissä oli, kun mä sillä mun strategiallani käytettiin niitä samoja osakkeita, löytyi sitten sekä rahastosta että sitten näistä valtakirjasalkuista, että kun ne oli mun mielestä hyviä yhtiöitä, niin silloin ne päätyi sinne sitten. Mutta se olisi verotuksellisesti järkevämpää sitten omistaa ehkä rahaston kautta ne samat, koska sitten jos siellä tehdään muutoksia, niin... Joo, kyllä. Mutta nämä oli siis rahastoja ei käytetty silloin siihen aikaan samalla tavalla. Tiedän, joo. Siihen aikaan ja kun mä sieltä lähdin pois, niin sitten myös se meidän niin kuin ajama varahoitokonsepti, niin se myös niin kuin lakkautettiin ja sulautettiin tämmöisen enemmän niin kuin rahastomaailman varahoitoa sitten. Kyllä. Mitä se nykyään onkin? Niin se on. Ostettiinko siihen aikaan vielä suoria joukkolainoja asiakkaille niin kuin salkkuihin? Hyvin harvoin, mutta silloin piti olla, niin kuin, sit puhutaan jo isoista. Niin kuin, 20 milliä tai jotain. Että... Joo, tai sanotaan yli 10 milliä, niin silloin piti olla niin kuin, sitä varallisuutta, että se kannatti sille. Että niin pystyy hajauttaa sen. Joo, kyllä. Sille, että...
Joo, tämä on Mutta semmoinen. kyllä niitä tehtiin sillä. No sitten mennään siihen. Sitten sä oot ollut myöskin niin kuin osakemeklarina käsittääkseni pystyttämässä sellaista deskiä vähän niin kuin, niin kerropa siis niistä ajoista. Joo, siitä se koko mun ura alkoi silloin vuonna 1998, niin meklarina ensin ja ensin ihan normaali osakemeklari ja sitten tämmöisenä private desk meklarina sitten, missä oltiin ensin normaali meklarina mulle vaan soiteltiin sille ja annettiin niin osto- ja myyntitoimeksiantoja ja sitten tässä private deskissä taas niin oli nämä kaikkein aktiivisimmat asiakkaat, että silloin oltiin itse myös niin kuin aktiivisia toiseen suuntaan, että jos oli joku idea, että hei, että kannattaisiko nyt Nokialta tuli tämmöinen tulos, että pitäisikö vähän ostaa tai myydä tai Siis oli niin antaa vähän niin kuin tulta purjeisiin niin kuin asiakkaalle silleen, että jättää pidempään silleen. Eli tavallaan sä annoit konsultatiivista neuvontaa saman. Joo, juuri näin. Joo. Ja sitten he antoivat se sijoituspäätöksen sitten puhelimesta osta tai myyä. Niin, ja ne nauhoitettiin ne puhelut. Joo, ilman muuta aina. Että saatiin nauhalle. Mutta siinähän on tietenkin, sitä aina rupeaa miettimään näitä, että meklarille soitat johonkin osakkeeseen liittyen, mikä on sun näkemys keskosta. Se kysyy sulta esimerkiksi, onko sä ostamassa vai myymässä. Niin. Ja sitten se antaa sitä tukevan näkemyksen. Että... Joo, kyllä. Joo. Totta. Mutta toki varmaankin ne välityspalkkiotuotot, mitä siinä meklarideskissä saa aikaan, niin on aika paljon pienempiä kuin mitä saadaan sitten, kun hoidetaan rahastoja tai valtakirjasalkkuja. Joo, kyllä niitä joutuu tekemään niitä kauppoja ihan älyttömästi silleen, että... Varmasti, joo, hikistä hommaa. Silloin mun aikana oli vielä Evlissäkin, oli ihan live-meklareita. Mä muistan nähneeni jonkun siellä, joka oli pitkään ollut talossa, mutta nykyään tämä on mennyt tähän, että ihmiset sitten päätteellä ostaa suoraan ja ei enää meklarissa soita. Mikä sun mielestä puolustaa sitten tämmöisen live-meklarin käyttöön, että onko se, että sulla on isompi positio jotain vaikka tyyliin Keskon A-osaketta, jota pitäisi niinku myydä, että saisiko sen paremman hinnan jotain kautta se live-meklari vai onko se vaan puhetta? Niin, no sit mennään ehkä sinne instituutiotasolle, jos sulla on niinku tosi iso määrä niinku osakkeita, mistä on niinku ehkä vaikea päästä niinku, jos sä suoraan lyöt ne sinne ruudulle tai laitat vähän kerralla sinne näkyviin, että sitten sulla on niinku joku meklari, joka pystyy työstämään sitä, mahdollisesti etsiä sille niinku mahdollinen potentiaalinen ostaja sille. Tai sitten tehdään blokki. Niin, juuri näin, joo. Mutta ehkä se syy, miksi soittaa, ehkä se voi olla, että haluaa semmoisen sparrauskumppanin vielä siihen ennen sitä tueksi sitä omaa päätöstä. Vaikka se päätös onkin oma, niin ehkä se kuitenkin sitä nukkuu paremmin yönsä sitten, kun on miettinyt, kyllä täällä oli Ville oli vähän samaa mieltä makassa. Kysyttyään ei siinä ole ostamassa vai myymässä. Joo, juuri näin. Tämmöisiä rooleja, siis näitähän nyt on, mutta ihmisillä nämä menee monta kertaa sekaisin. Eli ensimmäinen minusta pitää varmistaa, että onko tämä henkilö, joka sun kanssa on tekemisissä, että minkälaiset tavoitteet sillä on omassa työssään. Onko se niin kuin vaan myymässä sulle kamaa vai onko se kenties hoitamassa varoja ja silloin ihan erilaiset tavoitteet. Kyllä. Että se liiksaa, eli silloin riippuu siitä, että ostatko vai et, vaan että miten sä hänen hoitamansa niin kuin positio ylipäätään niin kuin pyörii siellä. No joo, mitä sitten kun mennään tuommoiseen niin kuin instituutiosijoittajan maailmaan, sä oot hiukan sitäkin päässyt haistamaan tavallaan Norvestian aikana, sua vähän kai kohdeltiin sellaisena. Joo, kyllä me siellä tosiaan Norvestiassa oltiin sijoitusyhtiössä, toimin sijoituspäällikkönä ja yhdessä toimitusjohtaja, hyvä mentori Juha Kasanen kanssani hoidettiin sellaista 150-200 millisalkkua sitten siellä. Joo. Ja sitten tosiaan laskettiin institutionaaliseksi sijoittajaksi silleen, meidät. Sitten se oli vähän erilainen se maailma silleen, että me oltiinkin ne, joille tarjottiin näitä eri palveluita sitten sitäkin enemmän. Ja olitte niin kuin ostava osapuoli. Kyllä, että on tullut istuttua kyllä molemmilla puolella pöytää ja nykyään keskellä sitä pöytää. Mutta oliko se jotain muita keskeisiä eroja sitten kuin tämä, että teille tarjottiin ja te vaan olitte sitten niin kuin pääsitte valkkaamaan, että mitä te halusitte? Oli ilman muuta, että no lähdetään jo siitä, että oltiin pörssilistattu yhtiö, mutta sanotaan, että meillä oli se
ne oli hajautettuna niin kuin ihan melkein kaikki omaisuusluokkia. Et löytyi suoria osakesijoituksia, oli osakerahastosijoituksia, oli hedge-rahastosijoituksia, rahamarkkinasijoituksia, suoria bondeja, bondirahastoja ja valuuttaa silleen. Ja johdannaisia käytettiin sekä vipu- että suojausmielessä ja sitten oli nämä listaamattomat yhtiöt vielä yhtenä komponenttina. Sitten näiden välillä niin kuin allokointi, niin se oli sen niin kuin meidän niin kuin päätyä silleen. Ja kyllä me sitten menestyttiin hyvin, kun tehtiin niin kuin onnistuneita päätöksiä. Joo. Samahan se oikeastaan, kun me rakennetaan asiakkaille niin kuin sijoitussuunnitelmia täällä viisauden puolella, niin mä aina koitan painottaa sitä, että nämä allokaatiopäätökset on se kaikista tärkein. Joku nyrkkisääntö, 90% tuotosta riippuu siitä, että sulla on järkevän näköinen omaisuuslajin jakauma ja ehkä alaomaisuuslajin jakauma rakennettu. Sitten se, että mistä sä löydätkö sä maailman 3. parhaan rahaston vai parhaan vai 7. parhaan, niin se on sitten desimaaleja enää se päätös, mutta jos se allokaatio menee vihkoon kunnolla, niin menee sitten se salkkukin. Joo, kyllä se on just näin, että kyllä ne omaisuusluokkien väliset niin kuin silloin kun sä oot niissä, niin kun osaat välttää ne pahimmat kuopat, kun tuntuu oikein, näyttää siltä, että menee huonosti, niin sitten pitää ihan uskaltaa sitä riskiä vetää alas. Meillä oli selkeät säännöt sieltä hallituksen puolelta, että paljon se, missä ne meidän rajat oli, miten paljon me sitä osakeriskiä pystyttiin niin pitää minimissä ja maksimissa. Ja se oli aika iso se haarukka ja se mahdollisti myös sen sitten, että pystyttiin niin tekemään hyvää tulosta. Eli olen aidosti aktiivisia. Kyllä, joo, että jos nykyään on niin monessa paikassa, niin on niin 10% on tämmöinen yli- ja alipaino ja neutraali välinen, niin meillä se oli selkeästi isompi sillä. Miten paljon isompi se oli teillä? Pitää oikein muistella, olisiko se ollut niin alimmillaan, olisiko se ollut 10% ja ylimmillään 50 tai 60, mutta en mä ihan takuuseen. Eli aika iso kyllä sillä pystyy tekemään niin kuin merkittävää. Joo, koska nykyään niin kuin näkee paljon, varsinkin jos katsoo ketään nyt nimeämättä, mutta niin kuin valtakirjasalkkuja, mitä tuolla private-maailmassakin tarjotaan ihmisille ja instikoille, niin aika vähän ne käyttää niitä laitoja. Että jos siellä on vaikka sanotaan 50-50 salkku, puolet korkoja ja puolet osakkeita, ja sitten liikkumaväli on +-15%. Niin yleensä se on 5% yli- tai alipaino korkein tai mitä käytetään. Koko Nordea-vuosina mä en kerran, että oli 10% vähän aikaa, mutta sitä käytetään niin kuin todella vähän. Joo. Ja onko siinä sitten, melkein pitäisi kysyä sulta, kun mulla on oma teoria, että ne ei halua jäädä siitä salkun vertailuindeksistä jälkeen, jos meneekin väärinpäin näkemys, että ei uskalleta ottaa. Joo, ja sitten jos kaikki kilpailijatkin on niin samalla linjalla, että siellä on ne samat rajat, niin sitten ei halua erottautua silleen vahingossakaan niin huonossa mielessä sieltä. Mulla on vaikea ottaa tuohon kantaa, mutta kyllä sen on nyt, etenkin nyt huomannut, kun on täällä ollut ja nähnyt noita asiakkaiden salkkoja ja näitä, miten näitä hoidetaan, niin kyllä niissä aika usein on tosiaan se 10%. Ja ihmeen maltillisia ne on ne erot sitten, että tuntuu vähän kuin, että välillä siltä, että jos otat niinku, käytät useampaa varainhoitajaa, niin niissä on aika vähän niissä on eroja sitten loppupeleissä kuitenkaan. Varsinkin tässä asiassa, kun aina rahastoissahan puhutaan paljon siitä, että onko käytännössä joku aktiivisena mainostettu osakerahasto vaikka oikeasti kaappiin indeksoitu, se tracking errori on hyvin pieni siihen indeksiin nähden ja ei uskalleta tehdä niin kuin irtiottoja suuntaan eikä toiseen, mutta myöskin niin kuin valtakirjapuolella kuulostaa vähän oudolta, että sä tavallaan maksat siitä kaverille, joka hoitaa sun varoja, että se osaa ottaa taktisesti niin kuin painotuksia salkussa yli- ja alipainoa eri omaisuusluokissa ja sitten se ei tee sitä. Niin mistä sä oikeastaan maksat? Niin, no sitten on tietenkin omaisuusluokkien sisällähän on sitten tulee sitten niin kuin sekä toimialat puhumattakaan maantieteellisestä hajautuksesta, että missä sulla on painotot se Jenkeissä ylipainossa, kun nyt miettii, miten hyvin jenkit on mennyt, että semmoinen salkuhoitaja, joka on pitänyt jenkkejä alipainossa koko ajan, niin varmasti on niin kuin hävinnyt siinä. Kyllä ne näkyy sitten, vaikka sulla olisi sama osakeriski kuin jollain toisella, joka on ollut sitten taas ylipainossa USAsta. Ja korkopuolella sama. Joku on voinut painottaa valtionlainoja ja sitten high yield-kaverit on vetänyt taas hyvää tiliä sieltä markkinasta, mutta se, että mikä sun mielestä on semmoisia niin kuin
ikävän tiukkoja haastavia kysymyksiä niin kuin rahaston tai tämmöisen valtakirjasalkuhoitajalle, mitä asiakkaan pitäisi kysyä, kun välillähän asiakas pääsee näkemään sen rahastohoitajan tai jopa valtakirjasalkuhoitajan private-asiakkaat siis. Mitä siltä kannattaisi kysyä? No, epästi kannattaa kysyä. Kannattaa jo ennen kuin sellaisen valitsee, niin ensinnäkin, että miten hän valitsee niin kuin nämä sijoituskohteet, onko hän joku omaehto, onko hän niin kuin arvosijoittaja vai indeksiä kautta vai suorilla osakkeilla vai ETFillä vai pankin omilla rahastoilla vai käyttääkö se, niin kuin, onko semmoinen pankki tai varainhoitaja, joka on valmis käyttää osittain niin kuin pankin omia tuotteita, mutta sitten myöntää myös sen, että heille ei ehkä löytyy parempia tuotteita jostain muualta joissakin alueen asioissa ja sitten ottavat sieltä sitten. Sellaisiakin mä tiedän, että löytyy, jotka heillä on tietyt omat tuotteet, mutta sitten tietyt asiat ne hoitavat niin kuin ulkoisten kumppaneiden kautta, koska tietävät, että sieltä löytyy niin kuin heitä parempaa osaamista. Ja se on niin kuin arvostettava asia mun mielestä. Niin, mutta monta kertaa se on niin kuin päätös siellä jo tehty, että onko se multimanager-salkku vai missä voi olla muitakin vai sitten ei. Mä katsoin just yhden säätiön tarjousta varainhoidosta yhdeltä talolta. Siinä ensin sanottiin niin kuin korkosijoitusten osalta, että siellä niin kuin toimii paremmin perinteiset korkorahastot, niin kuin toimiikin, koska et sä pysty ostamaan niitä. Ne laput katoo, kun tulee liikkeeseen lasku, niin ne katoo instituutioiden salkkuun ja sitten niitä et saa oikein ostaa niitä joukkareita hyvin. Ja sitten jos sä otat indeksin mukaista, yrität kasata, tulee huonoakin yhtiöitä mukaan. Joo. Eli aktiivinen rahasto toimii paremmin korkopuolella. No sitten sama varainhoitajan kohta, missä oli osakesijoitukset. Ei puhuttu tästä mitään, siellä ei ollut yhtään ETF tai ulkopuolista rahastoa, kaikki omilla. Niin vähän niin kuin semmoinen, että lyftättiin omaa niin kuin tietyssä jutussa ja sitten heti seuraavassa hetkessä taas, kun siitä olisi ollut jotain hyötyä, niin sitten sitä ei ollutkaan olemassa sitä asiaa. Että vähän tällaista myyntimiesten materiaalia. Ja kyllä se, ehkä kaikilla varainhoitajilla nykyään on, mutta mun mielestä on tärkeää silloin jo, kun aloittaa sen yhteistyön, että olisi tämmöinen vertailuindeksi myös, joka on rakennettu suunnilleen samaan aikaan, että sä pystyt seuraamaan, että tämä on niinku se, mihin tätä menestystä verrataan sille, että se, jos se vaan tuottaa niinku plussaa koko ajan, niin se saattaa tuntua niinku hyvältä, koska ei ole tullut tappiota, mutta sitten samaan aikaan niin se saattaa olla, että se plussa olisi jossain muualla niin kuin paljon Ei voi verrattuna mihin. Just näin, että siinä mielessä se vertailuindeksi on niin kuin tärkeä. Mutta oikeastihan on niin, että mikähän ei pakota, että se vertailuindeksi oikeasti kuvasta sun salkkua. Ei rahastossa eikä valtakirjapuolella. Toki hyvien tapojen mukaista on, että näin olisi, mutta aina näin ei ole ihan täysin. Kyllä. Et siinä mielessä, nämä voi olla semmoisia kipupisteitä, mistä ainakin haluaa perusteita kuulla, että miksi on toimittu niin kuin on toimittu. Mutta yhtä kaikkien on tarkoitus tehdä omalle talolle rahaa näiden henkilöiden. Joo, kyllä. Ja toivottavasti ja pitäisi ainakin olla vähintäänkin niin kuin yhtä tärkeintä se, että tehdään myös asiakkaalle rahaa. Koska sitä kautta mun mielestä se asiakkaan etu niin kuin edellä niin meneminen, niin se on niin kuin pitkässä juoksussa ainoa oikein. Koska sitten se luottamus pysyy niin kuin siihen, että ei ajatella vaan niin kuin pankin puolelta niin kuin asioita ja sitten uskalletaan niin kuin laittaa mahdollisesti lisää rahaa jossain vaiheessa. Tai vaihtoehtoisesti, kun se luottamus menee, sitten vaihdetaan pankkiin tai lähdetään pois kokonaan. Sekään ei ole niin kuin sen pankin etujen mukaista. Niitä kannattaisi niin kuin aidosti miettiä sitä. Ei saa olla liian ahnes. Niin, että tavallaan niin kuin lyhytaikaisen tuoton maksimointi kostautuu sitten jo keskipitkällä aikavälillä. Kyllä. Joo, juuri näin omankin kokemuksen mukaan on. Mutta hyvä, tällaisia rooleja pankeista löytyy ja varainhoitotaloista ja rahastoyhtiöistä ja ehkä tämä nyt vähän selvensi sitä, että minkä tyyppisessä maailmassa nämä henkilöt liikkuu, joilla on osittain samoja, osittain eri termejä käyntikortissa. Mutta tärkeää on erottaa siihen erikseen kaverityöiden tehtävään myydä ja erikseen kaverityöiden tehtävään hoitaa varoja. Tämä tällä kertaa tästä videosta. Palataan seuraavan videon parissa asiaan lähiaikoina. Moikka! Moi moi!